Miltäs Turku nyt sun mielestä vaikutti tässä leffassa? Se oli vähän synkempi, mitä olen tottunut näkemään matkailumainoksissa. Musta oli, no siihen liittyy montakin tarinaa, mutta se oli hauskaa, että kun Louis Gerard, hänelle sanottiin, että ohjaaja halusi, että kun hän on tämmöisissä vähän huonommissa olosuhteissa ja huonommalla asuinalueella, niin että hänet laitetaan varissuolle asumaan johonkin paskaiseen yksiöön ja että se on tämmöinen gettoalue Suomessa, niin kun hän oli tullut sinne ja avannut ikkunat ja katsellut, että täällähän on tosi kivan näköistä, kiva maisema, tämä kämppä on älvytyvässä kunnossa, niin hän oli todella ihmetellyt, että onko tämä se teidän pahin getto oikeasti? Kai sä selitit, että vasta pitkien pyhien aikana nähdään tuolla ihmisten virta, missä mennään turvakoteihin ja ammutaan mahdollisesti no naapuria. Joo, hänellä on se barrio-kokemus kuitenkin niin, taustalla sieltä Meksikosta. Niin. Mutta että sen myötä... Varissuo näyttäytyi hyvältä. Siis joo, mun mielestä se näyttäytyy Turku kaikkeudessaan ja Varissuo niin kuin, tosi eksoottiselta ja upealta leffan myötä. Kuvaaja oli jatkuvasti joka päivä fiiliksissä Suomen valosta ja ilmanlaadusta, että miltä se näyttää sinne niin kuin, kameraan hänelle. Ja tätä me joskus sitten varmaan tarvitaan, että ihmiset tulee toiselta puolelta maapalloa, antaa meille sitä kontrastia, että tajutteko te, miten mageit mestoja teillä on täällä. Ajankohtaista asennetta arkiaamuihin. Harri Moisio ja Kim Sainio. Radio Rockin korporaatio.